Essi Sainio ja keskikenttä. No, mä oon aloittanut jalkapallon pelaamisen 9-vuotiaana ja ihastuin lajiin saman tien, kun näin poikia pihalla pelaamassa ja halusin mukaan, ja sitä kautta on sitten jalkapallon pariin löytynyt. Uran on mahtunut tosi paljon kaikenlaisia hienoja asioita, mutta ehkä suurimpana nostaisin arvokisat sekä Bundesliigan mestaruuden ja Suomen mestaruuden. Jalkapallo merkitsee mulle suuria tunteita ja elämäntapaa sekä tapaa ilmaista mua itseäni. Kun ekan kerran puin Suomi-paidan päälle, niin totta kai kylmät väreet kulki, ja kun pääs maamelaulua laulamaan muiden kanssa siinä rivissä, niin kyllä se oli aivan upea tunne, ja kun peli vihellettiin käyntiin, niin ei voisi mitään parempaa olla. Tykkään liikkua, pyöräillä, käydä luonnossa tai sit vaan olla kotona. Tykkään tosi paljon kaikesta urheilusta, mutta talvisin tykkään pelaa esimerkiksi salibändiä. No, voisi sanoa, että olen suhteellisen introvertti, vaikka varmaan näytänkin ulospäin aika lailla ekstrovertilta, mutta kaipaan paljon omaa rauhaa ja tykkään viettää aikaa itseni kanssa. Jos en pelaisi jalkapalloa, niin varmaan pelaisin sitä salibändiä vähän tosissaan tai jotain muuta urheilulajia, kuten esimerkiksi triatlonia tai ihan vaan maratonia. Mä oon aika rauhallinen, mutta mä innostun helposti, ja sitten kentällä mä oon ihan jotain muuta.